Moi, Anna tässä psykiatriselta sairaalasta, terve. Niin, vähän tätä, mitä tää on ollut täällä näin, niin sillä lailla, että tää on ihan tavalliseksi tullut vähän tää, no en tiedä onko se hyvä vai huono, mutta kirjoja lue ja katson TVtä, käyn tupakan paikalla ja ulkoiluita on sitten, täällä on erilaiset ulkoilut on niinku psykiatrisella, että mitä ne nyt olikaan, niin ei ole ulkoiluja, sitten on ulkoilupihaan saatetut ulkoilut, sitten oli, mitä sitten olikaan, niin sitten oli rajoitetut ulkoilut ja sitten on vapaat ulkoilut. Siinä on niin kuin monta niin kuin, sillä lailla täällä, monta tasoa sillä lailla. Juu, ja sitten, niin sitten potilaiden kanssa, hoitajien kanssa paljon jutellaan täällä näin ja tämmöistä tää on täällä psykiatrisella sitten, että tämmöistä elämää, että lääkityksessä mä oon ja sitten ensi tiistaina on asiointireissu tuolla kaupungilla ja mä saan asioita järjestettyä ja sitten lähetekin päättyy tuossa 3.7. että mä en tiedä, onko silloin kotiutuminen ja Helsinkiin sitten asunnolle ja tämmöistä tää, että niinku alussa se mielila vähän vaihteli, nyt se on tullut tasaisemmaksi, kun mulla on semmoinen, tai mulla on lääkityksellä on, tämmöistä täältä sairaalasta. Että tänään varmaan käydään S-Marketissa käymässä ostamassa ruokaa ja pikkuhiljaa sanotaan, että täältä niin kuin sitten asiat menee eteenpäin ja sitten kotiutua ja menee avoon. Sitten mietin kauheasti, että mitä mä tekisin, kun mä täältä niin kuin pääsen pois, että mä teen ranskalaisia viivoja tehnyt siitä ja täältä näistä psykiatriselta terveisiä siinä on ja YouTube. Moi moi!